Mulla on ollut vähän vaihe päällä. Me ollaan mun käppiksen Keken kanssa katsottu paljon Kaurismäkeä viime aikoina. Meillä molemmilla oli kesäloma eikä töitä, joten mikä oli parempi tapa viettää sateinen kesäiltapäivä, kun keittää vähän tujaa kahvia ja katsoo vähän Kaurismäkeä. Ja musta tuntuu, että mä oon nyt selvittänyt. Mä oon tehnyt tutkimustyötä ja mä tiedän, miten Kaurismäen leffat menee. Ensimmäinen kohtaus. Päähenkilömme elää tylsää elämää, tekee jotain monotonista työtä, kuten on töissä tulitikkutehtaalla tai kassan kaupalla. Päähenkilö, jonka nimi on yleensä joko Koistinen tai Juho, on äärimmäisen köyhä, mutta elää valtavassa boheemissa kämpässä Helsingin keskustassa. Kohtaus 2. Juho tapaa tytön, jonka nimi on Irja, Mirja tai Ilona. Hän myös vaikuttaa hieman surulliselta, mutta on ehkä kuitenkin pikkusen Juhoa paremmissa ympyröissä. Jostain selittämättömästä syystä tämä nainen tekee aloitteen Juhoa kohtaan, mutta Juho ei oikein osaa vastata tähän. Kohtaus 3. Juho saa potkut ja joutuu etsimään uusia töitä. Kohtaus 4. Juho saa kuin saakin uusia töitä, mutta se ei ole aivan yhtä leppoisa kuin edellinen työ, ja hänen pomonsa todennäköisesti kiertää veroja. Kohtaus 5. Tai mahdollisesti ensimmäinen kohtaus. Joku hakataan satamaan. Kohtaus 6. Juho ja Irma tapaavat uudelleen ja päätyvät treffeille baariin. Tunnelma on kolkko, heillä ei ole minkäännäköistä kemiaa, mutta ainakin bändi on vireessä ja näemmekin bändin vetävän kokonaisen biisin. Jostain syystä, vaikka ei ole minkäänlaista kemiaa, he päättävät tavata vielä uudelleen. 7. kohtaus. Juho ei koe olevansa tarpeeksi hyvä Irmalle ja päätyy lähtemään Eestiin. On myös mahdollista, että elokuva päättyy iloisesti ja he saavat toisensa. Ehkä jopa pitävät käsistä kiinni tai suutelevat lopuksi. Sitten Kaurismäellä on vielä toinen juoni. Ja tämä toinen juoni, mitä se käyttää parissa leffassa, on sellainen, että on pakolainen ja sitten se on laittomasti maassa. Ja sitten on tällainen altruistinen paikallinen, joka antaa tälle pakolaiselle apua ja sitten se menee ihan söpösti se leffa. Ja sitten lisäksi hänellä on vielä jotain random-leffoja kuvattu Jenkeissä, jotain cowboy-leffoja, niistä mä en tiedä yhtään mitään. Mutta jostain syystä tällä samalla juonella hän on saanut valtavan kulttisuosion ja hän on ehkä Suomen arvostetuin elokuvaohjaaja. Mikä homma? Kuolleet lehdet ja kuinka katsoa Aki Kaurismäkeä. Aki Kaurismäki on tosiaan Suomen tunnetun elokuvaohjaaja, ainakin maailmalla. Hän on ainut suomalainen ohjaaja, jonka elokuva on ollut ehdolla Oscareissa ja muutenkin hänen elokuvansa ovat saaneet isoja palkintoja. Hänen elokuvansa eivät kuitenkaan ole valtayleisön suosiossa. Mä muistan, kun mä törmäsin ekaa kertaa Kaurismäkeä elokuvakurssilla lukiossa. Ja se oli aina siis neljältä pitkä koulupäivän jälkeen ja siinä lähti pyörimään Kauas pilvet karkaavat ja se oli ehkä se oli oikeasti tylsin leffa, mitä mä olin varmaan nähnyt. Ja mä en siis valehtele, mä nukahdin sen aikana. Mä totesin, että ei tarvi enää Kaurismäkeä katsoa, eikä tarvi katsoa suomalaisia leffoja muutenkaan. Aki Kaurismäki syntyi Orimattilassa vuonna 1957. Hän opiskeli tiedotusoppia Tampereen yliopistossa ja työskenteli postinjakajana, tiskaajana ja siivoojana. Ja hän oli innokas elokuvien harrastaja. Akin veli Mika pääsi opiskelemaan Saksaan elokuvan tekemistä ja Aki sitten pääsi käsikirjoittamaan ja näyttelemään näissä Mikan leffoissa. Aika nopeasti kuitenkin Aki halusi itsekin tehdä omaa elokuvauraansa ja näiden veljesten tiet sitten erkanivat nopeasti. Akin nöyrä ensimmäinen ohjausprojekti oli sovitus Dostojevskin romaanista Rikos ja rangaistus. Häntä inspiroi muun muassa se, että Alfred Hitchcock oli sanonut, että tätä romaania ei voi millään sovittaa valkokankaalle. Kaikkia todennäköisyyksiä vastaan se kuitenkin menestyi ihan hyvin se leffa ja kriitikotkin tykkäs. Teoksessa oli jo nähtävissä monet Kaurismäen tavaramerkit, kuten tällainen film noir-henkisyys, nykyajan nostalgisuus ja sitten tällainen hillitty eloton näyttelijän työ. Pian tämän jälkeen Aki ohjasi Kalamari Union-leffan, joka kertoo siis 15 kalliolaisesta, mitkäs niitä nimet oli? 15 kalliolaisesta Frankista ja yhdestä Pekasta. Leffa alkaa sillä, että he ovat kokoontuneet baariin ja toteavat, että he ovat kuulleet, että Eirassa elämä voi olla parempaa. Ja sitten tosiaan niin tämä leffa seuraa näitä 15 Frankkia ja yhtä Pekkaa, jotka yrittää päästä Eiraan ja kohtavat kaikenlaisia houkutuksia matkalla, kuten työpaikkoja tai vaimoja. Olemme kaikki kuulleet lapsena isovanhempiemme, vanhempiemme puhuvan kaupungin toisella puolella olevasta Eirasta. Alueesta, joka on kuuluisa tasaisista leveistä kaduista ja raikkaista ilmastaan.
Tän elokuvan nähtyä niin voin sanoa, että kyseessä on kyllä aika omaperäinen leffa niin kuin Suomen elokuvaskenessä. Se on niin kuin tehty täysin kieliposkessa ja siellä on oikeasti aika hyviäkin läppiä. Ja sit paistaa sellainen, että on ollut hauska tehdä tätä leffaa. Tosin ehkä muutama fränkki vähemmän olisi ollut ihan ok. Aki itse on kommentoinut tästä leffasta seuraavalla tavalla. Jostain syystä sai kuitenkin jatkaa saman tien, tai en oikeastaan saanut, koska en ensinnäkään kysynyt keneltäkään lupaa, ja Kalamari on toisaalta käytännöllisesti katsen ilman budjettia tehty elokuva. Joka tapauksessa kupletin juoni oli siihen aikaan sellainen, että seuraavaksi tehdään sama aihe, mutta isompana ja taiteellisempana. Ajattelin välttää tämän ansan. Päätin kääntää kelkan nurin ja tehdä mahdollisimman huonon ja surkean elokuvan, missä onnistuinkin, ainakin oman arvioni mukaan kiitettävästi. Kuvauksissakaan ei ollut tolkkua, olin oman muistikuvani mukaan ainoa selväjärkinen. Aika epeli kaveri. Nopeasti alkoi hahmottua, että Aki on Suomen elokuvakentällä harvinainen auteur-ohjaaja. Hän käsikirjoittaa, tuottaa elokuvansa itse, mikä tekee hänelle tällaisen omanlaisen brändin, että ne leffat on aivan hänen oman näköisiään. Hän onkin esimerkiksi verrattu Jim Jarmusiin, jolla kanssa on tällaisia todella pieniä elokuvia, ja jos on tällaista deadpan-huumoria. Ja lisäksi häntä on sanottu Suomen Wes Andersoniksi tällaisesta selkeästä visuaalisesta tyylistä johtuen. No, me mentiin mun Kaurismäki pessimististen kaverien kanssa katsomaan hänen uusi Kuolleet lehdet. Elokuva oli kaunis syksyinen sunnuntai-aamupäivä ja kävelimme Arthouse Cinema Niagaran elokuvasaliin, missä Kaurismäki itsekin on kuulemma joskus viettänyt nuoruusvuosiaan. Kuolleet lehdet on ehkä Kaurismäkeä parhaimmillaan. Ohjaaja itsekin on sanonut, että ehkä hän on tässä 40 vuoden aikana oppinut tekemään elokuvia. Teknisesti niin monet kuvat ovat kuin tauluja, valaistus on todella tarkasti harkittua ja leikkaus on sellaista mukavan napakkaa. Ja Jussi ja Alma sopivat näissä päähenkilörooleissaan kaurismäkeläisen maailmaan erittäin hyvin. Alma erityisesti. Siinä on sellaista silmäniskoa siinä sen roolisuorituksessa, mikä jotenkin tuo vähän sellaista dynaamisuutta siihen monotonisuuteen. Ja en tiedä johtuuko sitten näistä roolisuorituksista vai mistä, mutta jotenkin ensimmäistä kertaa mä tunsin, että mä oikeasti välitän, mitä tälle päähenkilölle tapahtuu. Voi myös olla, että sillä on merkitystä, että olisi silleen vähän henkilökohtaisempi elokuva Akille. Että hän toi tätä alkoholismin teemaa, mikä hän sanoi, että on vaikuttanut hänen omassa elämässään. Hän on käsitellyt tällaisia merkittäviä teemoja, työläisten tilannetta tai maahanmuuttoa, mutta hän ei ole ehkä tuonut sitä omaa itseään niihin elokuviin samalla tavalla. Akisedällä on teille pikkasen asia. Ei kun nyt pysytään muumeissa. Kaikki rikkaat pitäisi laittaa semmoiseen maakuoppaan ja valella pensalla. Aki, kiitos. Aki, sinähän olet itsekin rikas. Niin joo. No, mä annoin elokuvalle 4,5 tähteä 5 ja ystäväni antoivat sellaisen 1-2 tähteä. Ja me mentiin vähän juttelemaan siitä elokuvasta ystäväni kanssa ja sit mä sain kuulla aika mielenkiintoisen teorian. Aki Kaurismäen elokuvat ovat huonoja. Ja tää ei ole pelkästään tää mun ystäväni teoria, vaan Aki on itsekin sanonut näin. Because all the rest of the films made nowadays, because Hollywood is dead, and there's very few who make at least little bit something. They are already interesting. In the old days my films would have been laughed out. But since all the film mostly nowadays is shit, so even the bad ones are something because all the rest are even worse. It seems a sort of mildly negative attitude to have to. Yeah, I hate my films, that's why. Teorian mukaan Aki on joko tosissaan tai puolitosissaan tehnyt muutaman vähän tällaisen kömpeilyelokuvan, ja sitten hän on huomannut, että mitä hittoa, että jengi tykkää näistä, että hei, tehdään näitä sitten lisää. Ja varsinkin kansainvälinen yleisö on ihan pähkinöinä, jotain todella eksoottista, tässä on jotain neroutta. Ja sitten pikkuhiljaa ehkä suomalaisetkin on ollut sillä, jengi tykkää maailmalla tästä Akista, että no, kai se on sitten ihan hyvä. Ja tosiaan sitten Aki on tehnyt toinen toistaan kunnianhimottomampia elokuvia, ja näistä puuttuu intohimo rakkauselokuvan tekemiseen. Aki ottaa kohtaukset purkkiin yhdellä otolla, ei sen takia, että hän olisi joku nero, vaan sen takia, että hän on laiska paska. Ja hän tyytyy eleettömiin näyttelijän suorituksiin, koska ei uskalla tehdä mitään muuta, ei osaa ohjata näyttelijöitä. Ja laiskuutensa, turvallisuutenhakuisuutensa vuoksi hän kirjoittaa käsikirjoitukset nopeasti, jotka suorittaa sitä samaa vanhaa kaavaa. Tämä teoria ei kiehdo mua sen takia, että mä nyt uskoisin, että on aivan täysin totta, mutta sen takia, että se on ehkä aika perusteltua. Ja tosiaan Aki on selvästi sinefiili, oppinut, paljon lukenut
Eikä todellakaan mikään idiootti, joka ei tajua, että nämä näyttää typerät nämä leffat. Esimerkiksi Akin kanssa työskennelleet on kertonut, että hän on todella tarkka jokaisesta yksityiskohdasta. Laittaa rekvisiitat paikalleen millin tarkasti ja saattaa jotain näyttelijän katsetta ohjata todella tarkkaan. Mutta toisaalta mä kyllä näen, mistä tämä teoria kumpuaa. Kaurismäki toden totta näyttää vähän pysyvää liikaakin tällä mukavuusalueellaan ja ei ehkä haasta itseään. Tuomas Karemo kirjoittaa Ylen kritiikissä aika loistavasti tästä. Uskon, että Kaurismäellä on kyky muuntautua, mutta hän ei näytä käyttävän tätä kykyään. Ehkä siksi, että hänellä on annettu erikoisoikeus pysyä samanlaisena ja hän on toistaiseksi nauttinut siitä. Mutta siitä huolimatta ihmiset tykkää siitä, että jollain on joku visio, selkeä tyyli. Kaurismäen tyyli voi toimia sulle tai sitten ei, mutta Tampereen yliopistossa markkinointia lukeneena tiedän, että parempi se, että osa vihaa ja osa rakastaa kuin se, että kenelläkään ei ole mitään mielipidettä asiaa. Ehkä eniten jengiä häiritsee Akin leffoissa just se kirjakielisyys. Näin Aki itse puolustelee sitä. Ei sitä laajasti hyväksytty, eikä ole hyväksytty vieläkään. Itsehän olen tuomittu kuin lentävä hollantilainen kirjakielisiin dialogeihin. Ja olen varsin tietoinen siitä, että suuri osa porukasta vierastaa sellaista edelleen. Mutta ei auta. Olen joskus kokeeksi pistänyt näyttelijät puhumaan repliikit puhekielellä, mutta se ei yksinkertaisesti toimi minun tapauksessani, vaikka en jaakaan sitä mielipidettä, jonka mukaan puhekielinen dialogi on samanlainen merkki henkisestä köyhyydestä kuin vaikkapa jakaus keskellä päätä. Nämä Akin lainaukset on kyllä aika uskomattomia. Jo aiemmin mä vertasin Kaurismäkeä Jarmusiin ja Wes Andersoniin ja siis varsinkin Wes Andersonin viime aikoina on myös kritisoitu siitä, että hän menee ehkä liikaa se tyyli edellä ja niistä puuttuu sellainen henkilökohtaisuus tai se hänen oma sanoma, mitä hän haluaa tuoda niihin leffoihin. Ja samoin ehkä Jarmusin leffoissa ne ei ole itsellä ihan napannut 100%. Se tuntuu se monotoninen tyyli vähän typerältä ja tyhjältä, jos se ei tue sitä tarinaa. Ja samoin myös Kaurismäen leffoissa siellä pitää olla jotain vähän enemmän, ettei se jää sellaiseksi tyhjäksi paketiksi, missä on kauniit kääreet. Ja Akin elokuvat toden totta on ollut ehkä enemmän, varsinkin aluksi, ne oli suositumpia ulkomailla kuin Suomessa. Aki itse epäilee, että se johtuu siitä justiinsa, että ne on vähän eksoottisempia, ja häntä lainatakseni, että ne kuvaavat sitä todellisuutta, jota suomalaiset haluavat paeta. Ajat on kuitenkin muuttunut, ja musta tuntuu, että nykypäivänä ehkä se ihan alaluokankaan olot ei ole niin huonot, mitä ne oli ehkä silloin 90-luvulla. Ja ehkä yhä useammalle se kaurismäkeinen maailma ei ole enää se todellisuus, mitä haluttaisiin paeta. Vaan pikemminkin se muistuttaa sellaisesta yksinkertaisemmasta ajasta, ja sitä on vähän lupa jopa sellainen nostalgisoida turvallisissa määrin. Ja toden totta, jos katsoja pystyy sivuuttamaan tämän kummallisen kirjakielen ja muutkin kummallisuudet, voi hän löytää tällaisen tutun ja turvallisen paikan tästä kaurismäkelästä maailmasta, mitä myös Akilandiaksi kutsutaan. Itselle avain tähän maailmaan pääsemiseksi löytyi mun kämppikseltä, joka sanoo, että tää on tällaista ihanaa Suomi-Korea tää kaurismäkeläinen maailma. Anna sen soida! Anna sen soida! Käännä kovempaa, hei! Käännä kovempaa! Saa turvallisesti velloa siinä suomalaisessa alakulossa, hiljaisuudessa, mutta kuitenkin silleen turvallisissa määrin nautittuna omalta kotisohvalta. Ne tutun näköiset kadut, baarinkulmat hehkuu sellaista nostalgista kahuneutta kuitenkin. Ja tulee ehkä itsellekin sellainen fiilis, että pitääkö tässä nyt lähteä yksi karaoke-biisi vetämään. Mä en montaa Kaurismäen leffaa kutsuisi ehkä mestariteokseksi, mutta hänen elokuviaan katsellessaan voi kokea ne suomalaisuuden ilot ja surut. Ehkä lähinnä surut. Pääsit loppuun asti. Kova. Hei, mitä mieltä sä oot ite Aki Kaurismäestä? Ootko kattonut leffoja, mitä tykkäät? Vihaatko vai rakastatko? Kerro kommenteissa. Ja seuraa jos kiinnostaa tällainen sisältö. Meikään on tarkoitus tehdä vähän lyhyempiä kaikkia leffa-arvosteluja, TV-sarjasuosituksia, YM. Tässä ensimmäisessä videossa pyörähti vähän liian kauan tätä tehdä. Tosiaan voitais puhua, että ollaan nyt oltu kesälomalle ja nyt onkin yhtäkkiä marraskuu. Mutta ei siinä mitään. Ensimmäinen video ulkona ja se on aina hienoa. Kiitos katsomisesta. Nähdään ensi kerralla.